Ai laitettava kahvi tippumaan, kuulkaas ihmiset. Tuli otettua sellainen pikakänni tossa eilen. Tuli muuten mieleen tuossa pienessä hönössä tällainen juttu, että onko se mitenkä mahdollista. Nyt mietin, että jos laittaisi tällaisen jonkun äänentoistojärjestelmäsysteemin pystyyn. Eli siitä palvelusta ei sitten laskuttaiskaan mitään, mutta kilometrikorvaukset ottaisi. Ja nythän tilanne on se, että sehän on kilometrikorvaushan on korvaus ajoneuvon käytöstä, joka käsittääkseni ainakin työelämässä on verovapaata niin kuin korvausta. Siitä ei verottaja kai vedä mitään. Mä en tiedä, onks mä nyt ihan oikeassa. Mutta jos tekis tälleen, että mä laittasin esimerkiksi toisin jonkun äänentoistojärjestelmän, langattomat mikit ja sun muut, ja tilaa herra Viheraho paikalle ja saat äänentoiston, niin siitä pyydettäis pelkästään kilometrikorvaus, eli ei mitään muuta. Niin onko se saatana veronalaista tuloa? Tietenkään keikkojahan ei oteta alle 200 kilometrin päähän mitenkäpäin, että voidaan ottaa se 400 kilometrin kilometrikorvaus. Niin onko se saatana verovapaata tuloa, kun se on kuitenkin korvaus siitä ajoneuvon käytöstä, eikä suinkaan mikään palkka. Mietin vaan, että onko tossa nyt porsaanreikä. Nimittäin vanhalla autolla, kun ajelet, niin sehän on se tilanne sellainen, että siitähän jää jopa pikkasen ylimääräistä. Että siinähän ei mene sitä koko summaa. Missään mielessä. Ja tällaista. Tollasta tuossa olen miettinyt ja funtsinut, että voisiko tuossa olla yksi tapa saada muutama kymppi aina kuukaudessa tuloja. Pitää ruveta selvittämään, ja sehän olisi oikeasti työttömälle ja eläkeläiselle, niin, ja miksei opiskelijallekin, niin helvetin hyvä mahdollisuus. Vanhalla autolla vaan mennä ja sitä systeemiä. Tossahan voisi olla mahdollisuus tehdä asioita. Tätä pitääkin miettiä.